Mun nimi on Riikka Nieminen. Mä oon tässä sosiaali- ja terveysministeriön edessä. Olin juuri tuolla kokouksessa itsemääräämisoikeuslaista ja siellä me käsiteltiin aika lailla niin kuin tätä pakkotoimenpiteitä ja rajoittavia keinoja. Ja toin esiin siinä sitten omia kokemuksiani. Olen ollut niin kuin erilaisissa vuodeosastoilla mummeleiden kanssa. Esimerkiksi olen ollut muutaman otteeseen keuhkokuumeessa ja joutunut sitten viettää aikaa sillä lailla sairaalassa. Ja huomannut, että on paljon kyllä semmoisia rajoittavia toimenpiteitä, mitä tässä laissa ei tietenkään tarkoiteta, mutta että epäkäytännölliset tilat ja asiat myös aiheuttaa sitä, että ihmiset ja mummelit ja minä ei päästä sieltä sängystä ylös. Että esimerkiksi sängyn reunan laita siitä istuessa on niin kova, että se ottaa takareisiin niin kivasti, että ei tee mieli kyllä istua, mieluummin makaa sitten sängyssä. Ja se kyllä passivoi, eikä edistä kenenkään niin kuin hyvinvointia. Samaten hankalia potilaita on saatettu laittaa sinne yhteisiin tiloihin, mikä johtaa sitten siihen, että kaikki muut syö sen oman ruoan siellä omassa sängyssänsä, eivätkä osallistu tai sitten ole yhteydessä sitten niihin muihin potilaisiin välttämättä niin kovin. Että sekin on semmoista eristyksissä olemista sitten ihan tavallaan tahattomien keinojen kautta. Että semmoisiin tarkoituksenmukaisiin tiloihin ja tarvikkeisiin ja välineisiin pitäisi kiinnittää enemmän huomioon. Ihan jo, että ei kävisi näin, että vahingossa ja sillä lailla jätetään ihmisiä huonolle hoidolle.